Mitä tapaa? Ei mahdu, kaikki ei mahdu ryhmään. Justiinsa. Ei no, vittu sit muka heti. Mä voin lähteä ryhmästä. Älä nyt lähde. Mitä onko lähtemässä liikaa on vai? ehkä tunnistettavina asumaan tää pastori. Mä voin lähteä ryhmästä. No me... Se vois olla kyllä parasta. Ketä nyt lähti, ettei sit kaikki lähtenyt ryhmästä? Liitipöndi lähti liikkeelle. Vittu mikä! Vittu mikä joukko! Vittu mä pliidaan. Ai! Siellä Ammutaan! Mä oon kopterissa. Vittu ei kerro tätä peitsi. Punotit zombi! Vittu mikä mätti se saatana. Jumalaa. Mä otan zombit pois tosta. Muistakaa sitten, että osa 107 ainakin menee läpi seinistä. Juu. Mä koitan poraa tonne huoneeseen, mistä viimeksi kämppi. Roku hei, sun yläpuolella näkyy tosta pienestä reiästä. Vietä pois. Joo, mä Antakaa laulaa vaan. Se on kuoli. Supportti tukee. Supportti. Tää laulaa tällä. Ei, aja sen peessin päälle, lennä sen peessin päälle. Ai. Lennä sen peessin päälle. Se Tos mihin meidän... Endikäti! Motherfucker! Lennä. Ylemmäs. Miten Mä nyt? pystyn hyppää. Kyllä tästä Sinne puto! Näkemi! Ei. Onks sä Oi, joku ampuu! Okei, vas kiinni. What the